Okei, seuraavassa mä näytän, miten tehdään kommentoitu PowerPoint-diaesitys. Menet siihen diaan, jota haluat kommentoida. Voit myös kulkea kaikkien diojen läpi ja tehdä kerralla vaikka koko PowerPoint-diaesityksen kommentoinnin. Seuraavaksi valitset välilehden diaesitys. Ja tallenna diaesitys. Täältä löytyy vaihtoehtona tallenna nykyisestä diasta tai tallenna alusta. Tallennetaan nyt nykyisestä diasta. Ja tallentaminen käynnistetään täältä. Normaalitilanteessa tähän oikeaan alakulmaan tulee puhujan kuva. Jos kamera on käytössä, nyt tällä hetkellä toinen ohjelma käyttää minun kameraan, joten kuvaa ei tähän tule, mutta painetaan tallenna. Alkaa lyhyt lähtölaskenta ja sen jälkeen kaikki, mitä teen tähän piirtotyökaluilla tai tällä laserosoittimella, niin tulee näkymään lopullisessa diassa. Ja voin vaihtaa tänne tietenkin koko joukon näitä värejä ja voin käyttää tätä markkeritussia tähän. Tällä tavalla on mahdollista tehdä PowerPointista itsestään video. Kun tämä on valmis, se pysäytetään ja suljetaan tämä näyttö. Tämän jälkeen näet täällä dian oikeassa alakulmassa joko videon tai tämän äänikuvakkeen. Ja kun katsot tätä videota, lähtölaskenta ja sen jälkeen niin kaikki, mitä teen tähän piirtotyökaluilla tai tällä laserosoittimella, niin tulee ääni näkymään pois lopullisessa ja diassa. Tässä näkyy nyt tämä ja laser ja voin vaihtaa nämä piirrokset tänne tietenkin koko joukon näitä. Kun tämä on valmis, tallennat tiedoston normaalisti, mutta sen lisäksi tämä kannattaa viedä videoksi. Silloin tästä tulee varsinainen videotiedosto, jonka voi sitten jakaa ikään kuin opetusvideon.